Poikaa, luku auki! No niin, Lopone. Nyt kun on sun viimeinen poikamiesviikonloppu tässä edessä, niin mä haluaisin sanoa sanan pari koko meidän porukan puolesta. Koska matka on aika pitkä, niin tossa olisi sulle tommonen minibar. Paava käsilaukku. Lopone. Kiitti. Panehan poika tallan lautaan, kertoo jatkuu. Osaatko tehdä näin? On sulla kuume. Missä korvissa? Kome sulhanen, kome sulhanen, kome sulhanen. Kylkeen!